No niin, täällä ollaan. Kato, siellä meni ukko pyörällä. Täällä ollaan Kumpulon Laaksossa. Kesälomat on vietetty ja Akatemia palasi tänään kesälomilta. Kaikenlaista kesälomilta ja kohtas Arsenaaliin. Ja kerrankin on hymyssä sui pojat. Trendikkäästi Riku, moi. Terve. Ja Jouni maalivahti. Hei. Kiva taas nähdä. Pientä varjoa Simpson-leffa kunniaksi, takana jengi Homer. Hauskuttaa tyttöjä, eiku poikia. No niin, hei, 5-1 peli päättyy, jotain analyysiä. Riku ensinnäkin niinku kesästä, onko tyttöystävä kanssa kaikki hyvin? Kaikki on hyvin, duunissa on vaan istuttu, mut nyt Missä oot ollut duunissa? Jäätelökioskissa. Onko ollut mitään tilanteita? Tilanteet ei oo ollut. Itse asiassa mulle sanottiin, että sinne tulee naisia, mut ei sinne sit ikinä niitä tullut. Et se menee enemmän niiden mammojen puolelle. Se on se kaivari paikkana. Pikkupoikien duuni. No mites Jouni, oot sä ollut kesätöissä? Joo, vähän tuolla Länsi-Satamassa pyöritetty. Sieltä varjoa pukkaa. Länsi-Satamassa pyöritty. No niin, hei, nyt kuukauden tauko. Tulis tehty minkälaisia kesäharjoitteita, Jouni? Turresta lähtee valehtelemaan, baarissa pyörittiin. Entäs Ricardo? Mulla on kyllä. Onks jätskiä tullut syötyä minttubuffettiin vai mikä siellä on ollut kesäherkku? Kyllä vedän päivä, mutta on se puntti ja pettinkin. Niin kyllä se, puntti ja pettinkin, kyllä se no niin. kalorit vielä. Haluatko tarkentaa tuota ohjelmaa? Okei, vai mennään peliin? Tänään oli yksi vahvistus Lakkakorve. Sami oli hyvä peli, 2 maalia, 1 syöttö. Muutenkin oli moni jätkä, Sami ja Sakki on... Aha, teet se taisi se sivuhaastattelu, tai kuin Espolen liigaa. Sami ja Sakki oli rollareiden konsertissa, mutta silti jotenkin satuttiin voittaa kuitenkin, että yhteenveto Riku pelissä, pääsit hyvä peli keskikentällä. Tänään liikkui palloa. Ja siellä juoksi jätkät ylhäällä, sieltä lähti niin laidasta lähti, keskeltä lähti ja kaikki oli tukossa, niin kyllähän se siitä. Siinä oli kiva pelaa. Kiva pelaa. Oli. Mites Jouni, hyvä peli maalis, ei. Ne paikat mitä oli, niin sä otit, pilkulle ei voinut mitään. Että... Joo, vähän yllätty, että ei kuitenkaan kuukautta jo pelannut. Niin että noin hyvin sujuu. Niin. No niin, sunnuntai jatketaan treenejä, toivottavasti ei saada teitä jätkin ihan täysin pilattua. 7 pelin jäljellä, eiköhän me tästä nousta, nyt nousti ainakin 3 pykälää taulukossa. Onko jotain terveisiä kaikille kesäklikkailijoille, tai ketä tätä kattelee käpäsivulta? Toivottavasti kukaan kattelee. Riku, tytöt ainakin odottaa jotain kommenttia. No 9-16 päivä Kreikassa, et silloin ei kannata tulla kattelemaan peleitä harkkoja. Okei, mutta siihen asti voit ottaa kuitenkin tuon Rotsi ja repun veke. Eikä. Kyllä. Ja tähän on hyvä lopettaa tää kesäraportti. Ota vähän sellaista asentoa. Ei tässä muuta. Onko jotain kommentoitavaa tohon enää? Ihanaa. Riku, kermanen hymy.